No niin, käytättekö te reilun kaupan tuotteita? Reilun kaupan tuotteita, mitä ne on? No kaupassa ne näkyy, niissä on reilun kaupan aina merkkiä. Aina mitä tarvitsee. Leipää ja porkkanoita ja potaatia ja sitten vähän voileipäruokaa ja kallaa. Tuollahan on valmista ruokaa. Mulla olisi seuraava kysymys, että kiinnostaako sinua tietää niin kuin E-koodien todellinen merkitys? Ei kuule enää täällä näin vanhana, enää kuule. No kiitos tästä haastattelusta. Ole hyvä. Joo, hei hei. No niin, ruokaako kotona ennen mennä paljon ruokaa roskiin? Joo. Käytättekö kompostia? Ei. Heitätkö ruuat heti roskiin, jos parasta ennen päivä on mennyt umpeen? En. Sitten kuluuko sulla niihin heräteostoksiin paljon rahaa? Ei. No kiitos tästä haastattelusta. Hyvä. Käytätkö paljon pikaruokaa vai kokkaatko mieluummin itse? No, kokkaan mieluummin itse. Heitätkö ruuat heti roskin, jos parasta ennen päivän mennyt? No, en tosiaan. Valitsetko ruuan hinnan vai merkin perusteella? Hinnan. Kuluuko sinulla rahaa heräteostoksiin tavallisella kauppareissulla? Ei paljon yhtään oikeastaan. Kiitos tästä haastattelusta. Kiitos. Käytättekö paljon pikaruokaa vai kokkaatteko te mieluummin itse? Kokataan itse melkein joka päivä kotona. Heitättekö te ruuat heti roskiin, jos parasta ennen päivitys on mennyt? Ei tehdä sitäkään, kun ei se silloin vielä ole varmasti pilaantunut, että kyllä sen voi seuraavanakin päivänä vielä syödä. Ei heitetä. Valitsetteko te ruuan hinnan vai merkin perusteella? Kyllä sen laadun perusteella valitaan. Kiitos haastattelusta. No niin, käytätkö reilun kaupan tuotteita? No hyvin vähän käytän. Joo, te käytkö paljon syömässä pikaruokaa vai kokkaatko mieluummin itse? No aika paljon käyn pikaruoilta, 2-3 kertaa viikossa. Joo, ruukaako kotona niin mennä paljon ruokaa roskiin? No hyvin vähän menneet, aika tarkoin valmistetta ja syödään pois kaikki. No käytättekö te kompostia? Joo. Heitättekö ruuat heti roskiin, jos parasta ennen päivää se on mennyt? No ei, että kyllä siinä aina se pari päivää on, että niitä pystyy kyllä vielä käyttämään. Kyllä, ja sitten viimeinen kysymys, että kuluuko sinua paljon rahaa heräteostoksiin tavallisella kauppareissulla? No, hyvin vähän. Joo, kiitos haastattelusta.